No ei tosiaan mikään viiden tähden osuma. Ammutti jonnekin nilkkaan. Ja niin se vaan jotenkin kaatui. Okei, saatiin tommonen kuin iänikuinen tehtävä suoritettu, eli myskihirvi ehjillä keuhkoilla. No kyllä varmasti keuhkot säilyy ehjänä, kun ammuttiin tosiaan jonnekin lähestulkoon nilkkaan. Näköjään kun vähän tehottomampi kivääri, niin tuli ammuttua hieman huonosti. Mutta hei, ollaan täällä joella, tänne vähän itäänpäin täällä näin. Käydään tsekkaa, löydetäänkö täältä mitään mielenkiintoista ammuttavaa. Täällä näkyy tää silta. Tuolla juoksee myskihirvi. Oho, sen takana on näköjään hirvi, kun tuo nyt oli. Koosta päätelee hirvi. Taisi tipahtaa kertalaakista. Hirveä tuuli. Oho, tuolla näköjään... Mulla on vähän huono tunnelma näistä hirvistä. Lähinnä sen takia, että kun ne on tuossa kalliossa kiinni, niin ne aina menee sinne kallion sisälle, joka kerta. Mikä tuo karhu? Näin. Mitä mä äsken sanoin? Sillä ei näköjään karhukin. Tuo meni ihan päin persettä, tuo laukaus. Tuon alle jää juokset tonne ympyrää. Mut siis joo, siis että aina kun on nuo... Varsinkin hirvet on tossa, niin ne menee aina tonne kallion sisälle. Ei mitään käryä, osuuko näistä niinku mikään. Kokeillaan vielä. Kyllä nyt joku näistä osuu. Nyt kyllä saa riittää. Okei, karhu hävisi tai kuoli. Veikkaan kyllä, että ei osuttu tarpeeksi hyvin. Aika jännä alku taas. Tällekin pelille. Elukka oli täällä pusikossa ja se todennäköisesti oli hirvi, naarashirvi. Kyllä. Mutta kun tää on hankala tää. Pitää aina mennä ainakin vähän sivuun, että saa tää eläimen otettua haltuun. Ja sinnehän se napsahti. Minne yritettiinkin. Näin. Meillä olisi pari hirveä ja ehkä se karhu. Karhu osuttiin kyllä, mutta todella huonosti. Vähän semmonen fiilis, että ehkä meidän kannattaa jättää tää karhu kuitenkin rauhaa. Joku täältä ei pääse ylös. Annetaan karhun mennä ja lähdetään etsimään niitä hirviä. Mihin ne nyt ikinä ton maan läpi kahivautukaan, mutta lähdetään niitten perään. Se ainakin osuu. No joo, tuommoista pientä välikevennystä. Tuo oli varmaan se myskihirvi, mikä oli tuossa jäällä, jonka jälkeen me nähtiin se hirvi. Hirvi siellä kaislikossa. Mutta lähdetään etsimään näiden hirviön jälkeen. Me ammuttiin kahta urosta mielestäni, josta toinen meni kallion sisään ja toinen jatko matkaa, niin kyllä meidän pitäisi jostain löytää luultavasti verijäljet.
Täällähän tää ensimmäinen on. Ei ihan niin hyvä, hyvä osuma. Kylläpä täällä tuulee tosiaan. Mutta siitä kallion läpi mennessä hirvestä ei ole kyllä mitään jälkiä. Sehän voi olla oikeastaan ihan missä vaan. Lisäksi myskihirvi. Se tepasteli jossain täällä keskellä jäätä. Ja äkkiseltään siitäkään ei näy mitään jälkiä. Ja me kyllä osuttiin siihen, mä oon ihan varma, että me osuttiin. Mut siis tässä... Tai tällä kartalla mulla ehkä eniten... ongelmia näiden eläinten kanssa, mä en tiedä. Tällä niinku eläimet jäätyilee paikoilleen ja... Muutenkin tää on tosi bugine aina verrattuna noihin muihin karttoihin. Lisäksi aina tuntuu, että niitä verijälkiäkään ei jää. Mutta koitetaan nyt vielä etsiä. Ehkä me löydetään jotain. No ei löytty. Nyt löytyi karhu. Mutta joo, ei niitä vaan löytynyt. Ei osuma kohtaa eikä mitään. Se oli aika lähellä. Jos mennään vähän eteenpäin. Nyt se on reilusti kauempana. Kuulostikin, että se olisi niin kuin mennyt karkuun. Toki noista askeleista aina tiedä. Mutta jos mennään tuonne oikealle, vähän tuonne rinteeseen, me varmaan sieltä nähtäisiin tuonne sillan alle. Se karhu ei ihan oo tuolla sillan alla kai. Ennen ainakaan tästä. Siirrytään vähän ylemmäs. Siellähän sen alle komeilee. Pitäis olla keuhkoja. Tuo oli varmaan aika lähellä jotain rektumia. Jos huomioidaan tuo välimatka ja kohta mihin ammuttiin, niin voi olla, että napakymppi on siellä persreijän kohdalla aika lailla. Tässä on varmaan alle juomapaikka. Kyllä. Perkelee oksat. Ja yhtäkkiä alkoi kauhean lumisade. Ei voi sanoa muuta kuin, että sää vain paranee. Ja siellä meidän nallukka on. Oksat lävistäneet. Pikku nalle ruhon pahemman kerran. Tappaja pusikko. Mutta joo. Keuhkohan se osui. Mitäs tää toinen osuma sitten? Ei ihan rektumi, aika lähellä. Katotaas. Ei paha. Pari senttiä keskemmälle, niin olisi ollut täydellinen osuma. Joo. Ei muuta kuin eteenpäin, sano maisteri. Nyt vaihdettiin sitä paikkaa ihan totaalisesti, koska tän säänmuutoksen tai niin kuin jälkeen niin ei koko paikka hiljeni ihan täysi. Oli tosi vaikea löytää yhtään elonmerkkiä. Täältä tosiaan lähdettiin liikkeelle. Tultiin reilusti pohjoisempaa.
Koitetaan täällä sitten vähän paremmalla menestyksellä. Villisikoja tässä lähistöllä liikkuu. Ja kun mä sen kuulun jotain. Taitaa olla vaan tuuli. Jos menis ton korkean kiven päälle, mä tykkään, mä rakastan näitä korkeita kiviä, mä aina lähes aina kapuun näiden päälle. Jos niihin vaan pääsee, tähän pääsee helposti. Nyt on kyllä zoomia vähän liikaa. Kokeillas vielä. No, sitä ei kai auta kuin ootella. Siellä menee ensimmäinen. Ai ai ai, se oli kyllä tosi huono osuma. En tiedä miten mä jäädyin. Jäädyin noin pahasti, ammuttiin taas jonnekin perseeseen. Tai jonnekin peräpäähän keskelle. Varmaan ainakin suoliin losahti tuo kuti. Joo, ei se mikään timanttinen osuma ollut, mutta onneksi nuo possut on aika pieniä kuitenkin. Eli ne kuolee suhteellisen nopeasti, oli se osuma hyvä tai huono. Ja siellähän se näkyykin. Ei mitenkään hirveän kaukana. Mutta varmaan sinne takajalkojen kohdalle. Jonnekin. No joo, ei se niin paha ollut kuin mä luulin, mutta ei kuitenkaan kovin hyväkään. Ja sää on edelleen hyvin luminen. Aloitettiin niin kauniissa aurinkoissa pakkas säässä, niin nyt on tämmönen älytön pyry. Mutta täällä liikkuu enemmänkin noita possuja. Onko siellä? Okei, siellä lisää. Täytyy koittaa houkutella näitä... Aha. Siellähän ne possut olikin. Ja sinne ne myös meni. Voi paskaa. Tää ei oo possu vaan. Ilves. Ippa. Tampereen Ilveksellä muuten oli ihan komea kauden aloitus. Näin ohi menne. Mä en kyllä tiedä osuttiinko meistä tohon. Oli sen verran oksaa eessä, että oli vähän hankala tähdätä. Ilveksen kakkaa täällä on kaikkialla. Käydään kattoo, löydetäänkö verijälkiä vai menikö hutikutiksi. Juu, ei täällä mitään jälkiä ollut missään. Mikäs ongelma tällä Ilveksellä on? Just tämmösiä pukeja tässä on hirveästi tällä kartalla. Nämä eläimet on tällä tai zombeja, jotka ei reagoi mihinkään. Tääkään ei varmaan kuole. Ei, se katosi.
Joo, ihan normipäivä taas täällä. Saatana Siperiassa. Tai missä taikalla ollaankaan. Kato, kato, possuja. Ei ollut oikein ammuttavissa. Ainakaan meikäläisen taidoilla. Oh. Katos. Ilves. Katsotaan, häviääkö tää taas. Taikuri Luttinen. Ei, kyllä se. Katsotaan, onko tää sama Ilves, vai onko täällä useammalla Ilveksellä jotain ongelmia. Okei, tätä ainakaan ei ole ammuttu kuin yhden kerran, eli toki en kyllä yhtään ihmettele, vaikka se meidän laukaus ei olisi rekisteröitynyt jotenkin tai jotain. Mutta kuitenkin kaksi tuommoista zombi-ilvestä 5 minuuttia, ei paha. Sikäli varmaan kannattaisi tsekata, onko täällä jotain ydinjätettä tai jotakin, kun nuo eläimet käyttäytyy vähän erikoisesti. Mutta nyt tullaan tämmösen lammelle. Vaikuttaisi aika hyvältä paikalta ja oh mama, täällä on komee hirvilauma. Ja ne villisijatkin liikkuu tässä jossain aika lähellä. Se oli ainakin osuma, jos ei muuta. En tiedä, osuuko toisen kerran. Siellä menee vielä. Itse voi olla, että tämä viimeinen oli kaikista paras tota osuma. Tähättiin vähän niinku pään yläpuolelle ja sitten se vielä juos justiinsa suoraan. Saattoi osua aika hyvin ainakin niskaan kautta selkärankaa. Tai sitten se meni täysin ohi. No kohta ollaan viisaampi sen asian suhteen. Ja kyllä, kyllä. Vähän niin kuin aavisteltiin, niin tää kaveri on täällä ekana alhaalla. Ja keskelle selkärankaa. Joo, eipä näitä hirviä muuten ole löytynyt. Aika pitkä matka ollaan tässä kuljettu. Tuolla näköjään joku tämmönen hökkeli. Hökkelikylä. Nää on kyllä taitaa ihan eri porukkaa tää hirvi. Koska ne jäljet ei mene tänne päinkään. Oho. Tää on helppo. Tais tipahtaa suoraan. Katsotaan, alkoi snaippereita. Osuttiin kyllä, mutta en tiedä yhtään minne. Jaha, ja sekin hirvi katosi sitten horisonttiin. No, tää on tottunut jo. Kyllä, kyllä, tämä hirvi täällä on pötköllään. Osuma on ihan hyvä. Sinne minne halusinkin tuota sen osuvan. Ei näy hirveä. Hetkonen. Tämmönen villisikoja. Saat osua tai sitten ei osunut. Ei ainakaan hirveen hyvin osunut, koska sijat jatko matkaa aika pitkälle. Oho.
Mistä näitä eläimiä oikeesti tulee? Nyt lähdetään juoksemaan karhua vastaan. Katsotaan, mä veikkaan kyllä, että se kuolee aika nopeesti. Nyt se taisi kuolla. Oho. Mistä näitä tulee näitä eläimiä? Järkyttävä määrä. Ja siellä on vielä yksi yksinäinen hirvi. Otetaan tää karhu tästä. Karhu tästä ekkaan. Onko tuolla eessäkin vielä? Tuolla oli sentään kivi, mutta täällä eessä näyttäisi olevan vielä yksi hirvi. Ei mikään ihan täydellinen osuma, mutta... riittävä. Täällä on nää hirvet. 3-4. Ja täällä on tää yksi hirvi. Katsotaan osutaanko... varmaan pylly osuttiin taas. Olipa hyvä hyppy. Ei mitään kärryminen tuo tuota luoti. Viuhasti ei ainakaan tuo hirveen. Puhumattakaan tosta. Oh. Ja sitten se hävis. En tiedä miten kaukana on. Kaukana on kuinka monta 100 metriä. En tiedä. Ei nyt hirveän pitkä matka ole. Nytkö ne kaikki lähti karkuun? Mulla on tosiaan kurkku vähän kipeä, älkää ihmetelläkö jos on vähän vaikeata puhua. Yritän välttää nieleskelyä muutenkin, ettei... kaikki tulee sitten nauhalle. Tuolla näkyy vielä yksi hirvi. Se näytti äkkiseltä ihan hyvältä osumalta. Ai jee, se meni taakse. Ei tää oikeesti ole todellista enää. Osutanko toisen kerran? Nää. Kato, sehän kellahti. Kellahti nätisti. Koko ajan pitää olla tarkkana, ettei... okei. Otetaanko hirvi vai... possut? Tai possu? Mä tekis mieleen ampu possuakin, mutta... ei, otetaan tuo hirvi. Tai yritetään ainakin ottaa. Oo, taas mennyt kyllä laskussa. Ihan tota... oho. Ei kyllä osunut. Niin, mennyt ihan laskuissa sekaisin, että kuinka monta hirveästä on niin taas tullut ammuttua. Tässä uros. Ihan ok. Ok osuma. Tätä kurkku alkaa... aha. Vaihtaisi vähän kevyempää asetta ja... pum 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 pum. Tuntuu hyvältä. Ehkä tuntui äsken hyvältä.
Tätä kurkku ei tunnu enää hyvältä. Pakko vähän niinku... säästellä sanoja tässä. Oli äskenkin puhuttua tuossa, kun juostin tänne, niin aika paljon kaikenlaista sontaa, niin tuntuu, että alkoi siinä niinku kesken puhumisen ääni vähän säröilee. Ei hyvä. Mikähän elukka tää on? Villisika. Vohu tulosi. Mitä mä teen? Se kyllä varmaan osui. Tää ainakin vähän näytti siltä, että ois voinut osua. Siellä on se yksi myskihirvi oottamassa. No nyt on. Eli me ei käytännössä edes osuttu tohon possuun. Ja se silti kuoli. Ja tuolla on tosiaan tuo hirvi tuolla myskihirven takana. Täältä tää yksi hirvi. Hirvi matkaa. Ihan ok osu. Ei ihan täydellisesti. Tai siis tuo eka osuma oli aika huono. Tämä pikku kullanmuru tätä kanssa mukaan. Ja varmaan voitais alkaa lopettele, että kurkku alkaa tosiaan vetelee viimeisiä. Hyvin ikävä kuiva tunne kurkussa. Kato mikä siellä menee. Huhuhu. Mä ajattelin, että noinko se pääsi karkuun, mutta ei. Meillä on yksi hirvi ja tää uusi myskihirvi hakematta. Lopetellaan vaan tähän. Palataan jälleen asiaan. Mä yritän saa kurkkuni kuntoon, niin on vähän mukavampaa kuunneltavaa tää meikällä se puhuminen. Ei muuta kuin moi moi. Nähdään taas. Täsin on kohta.